No niin, Oppeli on siinä taas. Aika tuttu näkyy varmaan monelle, jotka kanavaa seuraa. Mitäs tällä kertaa tälle tehtäisiin? Leima nyt on, se on haettu, mutta tekemistä vielä kovasti olisi. Ja tossa sen vähän mitä mä oon tällä ajanut, niin sieltä on mun mielestä kuulunut pikkasen semmoista vinkumista jostain tässä autossa, semmoista aika korkealla taajuudella, ja se voi olla, että se voisi tulla jostakin apulaitteista, vaikka laturista tai jostain moniurahihnan rullasta tai jostakin muusta, mutta en oikein ole varma. En mä ole niin kauheasti nyt kuulostellut, että miten se kierrosten mukana sitten, jos vaikka pienellä vaihteella kaasuttaa, niin nouseeko se kuinka äkäisesti, että onko se niin kuin siihen moottoriin liittyvää vai sitten voimansiirtoon liittyvää. Mutta sellainen pieni pelko on, että se voi ehkä olla voimansiirtoon liittyvääkin, ja nyt sitten tosiaan kun niitä aiempia papereita silloin tästä tuli katteltua, niin siellähän jossain oli merkattu siellä, kun tätä oli huollettu kautta korjattu, että perän stefa vuotaa. Ja nyt kun mä sitten mietin tätä huoltohistoriaa, että miten tätä on huollettu, ja mietin ja mietin sitä, että joku vinkuna kuuluu, niin aika äkkiä tulee tehtyä tämmönen 1+1 lasku päässä, että voisi olla hyvä vaihtaa öljyt tonne voimansiirtoon. Voi olla, että sillä ei olisi tarvetta, mutta jotenkin nyt tuntuu, että sillä voi säästää aika paljon, jos sen tekee nyt, jos se vika oikeasti on siellä. Sitä varten mä oon tilannut tällaisen purnukan, eli tässä oli 75V90 tämmöistä voimansiirtoöljyä, ja sen mitä tutkin, niin tää pitäisi käydä tässä autossa vähän niin kuin kaikkeen, eli perään ja jakolaatikkoon ja sitten vaihdelaatikkoon. Niin, ja ainakin joku tuolla jossakin foorumilla väitti, että 5 litran purkilla pitäisi saada noin kaikki uusittua, niin kokeillaan. Jotta mä saan tuon tehtyä, niin arvelin, että mä tarviin jotakin apuvälineitä varmaan siihen, että mä saan sen öljyn sinne sisään, niin mä ostin tällaisen. Tää on tämmönen porakonekäyttöinen pumppu, ja uskoisin, että tällä mä saan työnnettyä sen uuden tavaran sinne sisälle, koska jossakin ainakin luki, että toi vaihdelaatikko, niin siellä ei olisi tavallaan sitä reikää, mistä näkyy sen, että koska on tarpeeksi, sitten kun se rupeaa vuotamaan pihalle. Miksi sitä nyt sanotaankaan sitten, mutta en tiedä onko siellä edes niinku poistoproppuakaan, mutta ainakaan ei ollut semmoista täyttöproppua, mistä näkee sitten, että koska siellä on riittävästi. Niin sinne pitää laittaa oikea määrä siis silloin sisälle. Kai siellä on joku poistoproppu on, tai sitten siellä on vaan joku tiivisteellinen pohja, minkä saa sieltä auki. Katsotaan nyt sitten. Niitähän on jotenkin semmoisia käsikäyttöisiäkin ihme pumppujuttuja, jotka voisi laittaa vaikka suoraan tuohon pulloon kiinni, mutta ainakin meinasin jostakin halpakaupasta semmoisen hakeen, niin sitten mä katsoin siellä kommenteissa oli sanottu, että no se ei kyllä niin kovin kauaa kestä, että ne hajoaa aika herkästi, niin en tiedä kauanko tämä kestää. Tämmöisistäkin jossakin oli, että vähän kun pyöräyttää tyhjänä, niin siivet lentää saman tien täältä ja se on entinen, mutta en tiedä. Se ei ollut just niin tästä mallista se kommentti. Mutta joo. Otetaan se nyt sieltä pois ainakin. Tuohon se porakone kai tuloa sitten. Tässä on tällainen jäykkä. Onko täällä joku lukko vielä? Nopeasti. En minä tiedä. Pitääkö tuossa oikein lukia ohje, että osaa käyttää. Ja suoritetaan ylösnousemus jälleen kerran. Nyt saa ehkä pitää pyörät kiinni kuitenkin autossa. Se olla siinä. No niin, otettaisiko me tämä perä nyt sitten ekana käsittelyyn, eli sehän on tuossa, eikö vaan, koska sieltä lähtee vetoakselit sitten molempiin suuntiin ja kardaani tulee tuolta edestä siihen, niin tuossahan se sitten vedon kääntää toisinpäin ja hoitaa tasauspyörästöhommat sun muut sitten iskuun, niin katsotaan mitä täällä on. Elikkäs tuossa on mun mielestä tyhjennysproppu tuossa, vahvasti näyttäisi siltä, ja aivan niin kuin tuolla sitten mun mielestä olisi täyttöproppu, eli siihen asti, että tuolta neste valuu kun täytellään, niin pitäisi varmaan sitten olla oikea määrä tavaraa. Yllättävänkin paljon, se on aika ylhäällä tuolla, mutta kai se niin on, eikä tässä mitään sen kummempaa. Toisella puolella ei näy mitään. Tässä tuo riekalle tuosta kanssa leikellä pois, ettei se roiku tuossa turhaan. No joo, aloitellaan tämä sotkeminen. Nyt sitten mä sain nuo auki nämä proput täältä. Oli lujemmas tämä tyhjäysproppu ja toi täyttöproppu lähti yllättävänkin helposti. Mun piti tällä pulttipyssyä käyttää tähän tyhjäysproppuun, että mä sain sen lähtemään. Nyt katsotaan minkä moista täältä tulee, kuinka paljon vai
tuleeko ylipäänsä yhtään mitään. Kyllä tämä ainakin märkä on tämä proppu tästä. Ja sieltä tulee. Aika mustaa on. Tuommoista töhnää sieltä tulee. Aika tuommoista tosiaan likaisen näköistä kyllä jo on. Tuollaista on. En mä tuosta määrästä oikein osaa vielä sanoa, mutta niistä on aika kovin paljon sieltä tullut. Mutta ei se nyt varmaan mahdottomasti sitä olekaan. Ja valuuhan sitä nyt vieläkin sieltä. Annetaan valua nyt kunnolla loppuun asti. Tuossa näyttää olevan magneetti tässä tyhjäyspropussa, niin on siihen jonkun verran metallihilettä jäänyt kiinni. En tiedä kanssa, onko näitä ikinä vaihdettu. No, on niitä varmaan joskus silloin alkuaikoina ehkä saatettu vaihtaakin. No niin, en tiedä mikä se huolto-ohjelmassakaan on. Eihän tämä nyt kovin usein tarvitse vaihtaa. Että jonkin verran, mutta ei tuo ehkä nyt ole vielä ihan fataali. Ehkä. No niin, seuraavaksi pitäisi saada se öljy tuonne sitten sisään. Niin proppu on kiinni ja täyttöproppu auki tuolta. Ja, tässä on tämä pumppu. Testasin poralla, että joo, kyllä se poralla pyörii aika tiukka se on. Ja tässä lukikin, että maks 30 sekuntia saa kuivana tätä pyörittää. Niin mä meinaan nyt ensin kaataa tänne vähän öljyä valmiiksi sisälle, mutta mua nyt kiinnostaa kovasti se, että saako tämä luotua semmoisen vakuumin, että se jaksaa vetää tuolta pöntöstä tavaraa suoraan niin, että tämä ei tarvitse olla mitenkään niin kuin super ylhäällä tämä pönttö, koska jos pitää, niin no vaikeaksihan se menee. Ei mulla ole niin pitkää letkua varmaan, että mä saisin sen tänne johonkin tänne viriteltyä ja siihen sitten joku tai sitten joku kaatamaan tonne suppiloon. Voi kyllä mennä hankalaksi, jos pitää sellaisia ruveta virittelemään. Toivottavasti ei tarvi. Mutta laitetaan tuonne nyt ensin vähän, että se ainakin saa heti ölppää vähän sisälle. Niin. Tämä oli aivan tämmöistä kirkasta näköjään tämä öljy. Mielenkiintoista. Sinne se meni. Pitäisikö sitä nyt sitten heti vaan kokeilla tuosta, että jos mä tuikkaan niin tuon tuonne. Ja tuo on väärä kone. Tämä se piti olla. Noin, ja sitten täällä jossakin luki se, että joo, tuolla se on. Myötäpäivään niin kuin täältä päin pyöritetään. Joo. Kyllä alkaa tavara tulemaan läpi. Hyvä. Kyllä tämä toimii. Jos tämä vaan mahtuu tuonne reikään, ja kai se mahtuu. On tässä vähän tällaista virittelyn makua. Pitäisikö tuo ottaa tuolta? Tässä on jonkinmoinen sotku vissiin väistämättä tulee. Onnistuisikohan se tuosta? No joo, on siellä tavaraa. Apua. Tulee kyllä sotkua. Just niin. Joka paikka on öljyssä. Mutta sainpa öljyn sinne sisällekin. No mä kävin kurkkimassa vähän tuolla auton alla täällä etupäässä ja löysin sieltä kyllä jo sen jakolaatikon proput sitten sekä tyhjäys- että täyttöproput. Toi laatikko jäi vähän mietityttämään, sieltäkin yhden ainakin löysin. Mutta sitten menin tuolta netistä kaivelemaan läppärillä, niin se sivusto, mistä mä oon aikaisemmin löytänyt sen Opelin tissin tästä autosta, enkä nyt viittaa siihen keltaiseen Sierraan, vaan siis niin TIS, eli tämä, mikä on siis se korjausmanuaali, niin se sivu on alhaalla, ollut jo hetken aikaa. Harmittaa, kun en mitenkään ottanut sitä talteen, kiskonut omalle koneelle, varmaan joku näppäräkonsti siihen olisi ehkä löytynyt. Mutta nyt mä sitten tuossa vähän googlailin, niin löysin toisen paikan, myöskin venäläinen sivusto. Siellä ei ollut englanniksi tätä matskua saatavilla, mutta kyllä se tuolla Google-kääntäjällä, kun käänsi englanniksi, niin jollakin lailla toimii. Suomeksi kääntäminen toimi huonommin, mutta sain sieltä nyt kaiveltua, eli siellä oli, että tähän niin kuin nelikkoon 2,3 litraa menisi sinne vaihdelaatikkoon sitä öljyä. Tuonne perään nyt meni varmaan selvästi alle litra. Varmaan tuohon jakolaatikkoonkin menee ehkä joku tyyliin litra, jos sitäkään. Niin toi 5 litran purkki kyllä riittää, jos en mä kauheasti sotke sitä joka puolelle. Niin
Ja mikä positiivista, niin siellä kyllä näytti mun mielestä siinä kuvassa, että siellä on ihan samalla lailla niin kuin tuolla perässä ja jakolaatikossakin niin ne molemmat proput olemassa. Että se mitä mä olin aiemmin lukenut, että siellä ei olisi mitään konstia tavallaan niin kuin saada siitä täyttöpropusta sitä oikeaa määrää katsottua, vaan se pitäisi niin kuin mitata ihan se, niin kuin se volyymi, mitä sinne laitetaan sisälle, niin se ei pidä paikkaansa ainakaan nyt tämän niin kuin 5-lovisen manuaalin ja 4 ja 2.4 koneen osalta. Niin se on hyvä. Niin kurkataan tonne alle, niin mä näytän teille, mistä mä rupean työstämään. No joo, täällä ollaan. Tässä on tämä jakolaatikko, transfer case, kun tämä nyt oli englanniksi. Ja tuossa näyttäisi olevan sen täyttöproppu tuolla. Ja se tyhjennysproppu on, en meinannut ensin löytää, mutta se on niinku täällä, vähän tuossa niinku toisinpäin. Ja sitten tämä laatikko, niin tuossa näyttäisi olevan sen se tyhjennysproppu. Ja täytyy katsoa, ehkä se tuolla jossain ylempänä pitäisi sitten olla se täyttö, mutta se ei kyllä täältä kautta näy. Täältä näkyy se, että tätä öljyä kyllä edelleen tulee jostain. Sitä on täällä vähän niin kuin tuolta välistä ja jostakin se on tuonnekin tuolta vähän ylempää jostakin tullut, että ei se kyllä mun mielestä tuo öljypohja ei vuoda. Enkä usko, että se on täälläkään mikään tiivistä tuolla sisällä, vaan se tulee varmaan sieltä ylempää ja voi olla, että se on edelleen se venttiilikoppa, pitää tutkia sitä tarkemmin, mutta sehän voi olla niin kuin siellä kommenteissakin sanottiin, että on semmoinen ongelmallinen ja kannattaisi vaihtaa se koko muovinen koppa siihen, niin se voi hyvinkin olla niin. Tää oli ihan eri väristä. Tää on tällaista niin kuin moottoriöljyn väristä, tämmöistä ruskeavihreää. Ja näyttää tosi hyvältä. Tää on aika hiljattain kyllä vaihdettu. Siltä ainakin tuntuisi mun mielestä. No, se on ehkä positiivista. Sanon ehkä siksi, että jos täältä on kuulunut vinkumista ja se on sen takia vaihdettu ennemmin, niin sit se ei välttämättä ole positiivista, koska se ei ole sillä kadonnut. Mut joo, täältä tuli vähän enemmän kuin tuolta perästä tätä tavaraa mun mielestä. No sitten olisi täälläkin tämä tyhjäysproppu, jossa myös magneetti, niin siinä on tuollaista jotakin epämääräistä tavaraa. Mä ensin katsoin, että ei kai siinä vaan ole tuollaisia nuon isoja metallinpaloja, mutta ei, se on kuitenkin tästä pehmeitä möhnää. Se on vaan jotenkin se magneetti vissiin sen tuolla lailla asetellut, mutta siinäkin on vähän tällaista. Tämä toisaalta vähän kielii siitä, että no, en tiedä, onko sitten kuitenkin vähän aikaa, kun ne on vaihdettu, tai sitten tätä ei ole putsattu siinä yhteydessä. Mutta putsataan nyt ainakin. Ja sieltä tulee vaihdelaatikkoöljyt. Aika tuosta hyvän väristä sekin. Ei sinänsä mitään aivan kauhiaa. Oho, pitää vähän kippoa siitä. Sieltä se valuu. Vaihdelaatikon tyhjennysproppu näyttää sitten tältä. Siinä on ihan rehellisesti kans tuollaista metallikerrostumaa. En tiedä miten tässäkin voi näyttää se öljy niin siistiltä, että onko sekin oikeasti vaihdettu, mutta sitten ei ole tätä putsattu. Jotenkin tuntuisi, että jos se olisi vaihdettu ja tämä olisi putsattu, niin, ja tähän olisi näin paljon kertynyt, niin kyllä se öljykin sitten näyttäisi niin kuin likasemmalta. En kyllä tiedä yhtään. Mutta pyyhkästään nuo tuosta pois. Joo, ne jakolaatikon öljyt meni ihan sujuvasti tuolla pumpulla kyllä. Mä olin nyt jo harjaantunut vähän, kun mä sen yhden tehnyt. Ei tullut aivan niin paljon sotkua, mutta tottahan sitä nyt tuli kuitenkin, mutta no joo. Mutta se oli ihan jees. Mä totesin, että kannattaa tuo pumppu laittaa tuolla tuohon purkkiin, koska muuten sieltä väistämättä kyllä valuu sitä soosia joka paikkaan ja tulee kammottava sotku vain, mutta nyt se ei pääse tuossa tekemään pahojansa. Se letku mahtui ihan hyvin just sinne jakolaatikkoon. Mutta täällä voi olla vähän tiukempaa. Mä oon siis nyt täällä auton edessä kuskin puolella täällä pyöräkotelossa ja täältä löytyy nyt sitten tosta se täyttöproppu. Se on tuossa, mä oon sen putsannut valmiiksi, niin se näkyy sieltä. Muuten sitten meidän on ensin löytääkään. Niin ton saa tosta kyllä tällä pitkällä jatkovarrella ja hylsyllä hyvin avattua. Mutta se on vähän varmaan pieni se aukko tossa, niin pitää katsoa, pitääkö mun ottaa joku pitkä letku ja suppilo ja sitten tuolta konehuoneen puolelta valutella sitä tavaraa tänne, jos ei tuo letku oikein mahdu. Koska pumppuun ei sovi kovin paljon pienempi letku kyllä ja ei siihen oikein mitään, niin kuin, mulla ei varmaan ole mitään supistajaa, millä saisi siihen sitten minkään adapterin tehtyä. No hei, mä alkaisin kuulkaas nyt putsaamaan tätä öljynhajua täältä pois ja otin tuosta tuon suojakilven pois edestä. Niin katsotaan nyt, tää ei ole yhtään märkä, no se on oikeastaan ainoastaan märkä vähän tuosta. Ja se näkyy niinku
Näkyyhän se tuossa suojakilvessäkin, että siinä kohtaa niin kuin on öljyä. Mutta mistä se nyt muka erityisesti siihen olisi vain tullut, niin en tiedä. Ei ainakaan tuolta pakosarjan sisältä. Mutta tietysti tuolla nyt on tuota sotkua vielä tuolla välissä, niin täytyy koittaa sieltä nyt vähän putsata. Ja tämä nyt tietysti mietityttää kans tämä osasto vähän, että kun tuolla nyt on kuitenkin aika märkää niin kuin tuolla, että mitä siellä voisi niin kuin erityisesti vuotaa, että kun ei se tuolta venttiilikopan, tuosta se ei vuoda. Tuossakin olisi niin kuin hyvä chanssi, kun siinä on noin puolikuut niin kuin tuossa kohtaa. Mutta ei siellä näy vuotoja, eikä tuolla kauempanakaan, ettei ehkä näe, mutta mä näen silmillä. Ja eikä täällä ole tosiaan niin kuin, täällä ei ole vuotoja tälläkään puolella. Niin. Että jos sitä öljyä nyt tulisi niin tästä venttiilikopasta, niin se täytyisi tulla tuolta takapuolelta, koska tässä edessä ja täällä sivuilla niin ei kyllä näy. No tuonne mä en tietysti näe tuonne kopan sisälle, että pitäisi ottaa tietysti tuosta vähän muovia pois edestä, että näkisi tuonne jakopäähän, ettei siellä ole mitään, mutta putsataan nyt ja tutkitaan. No joo, mä panin nyt tämän takaisin paikallensa tämän suojapellin tuohon ja on se nyt puhtaampi ainakin. Mä siitä hinkkasin jarrukliinerillä ja pienpoistolla aika hyvän tovinkin niitä kaikennäköisiä jämiä, mitä siinä oli, että kun ei siinä itse pakosarjassa nyt kauheasti ollut sellaista hinkattavaa, niin mä ajattelin, että jos se onkin tämä, mikä siellä enemmän sitten käryää, niin ainakin se on nyt sitten putsattu, niin. Nyt mä luulen, että mä laitan konepellin kiinni ja käyn vähän testaamassa tässä välissä. No nyt mä kävin tuossa vähän nautiskelemassa testilenkin. Ai että kyllä oli aika kiva ajalla. Mutta toisaalta ei, koska kyllä se savun haju edelleen tai siis semmonen öljyn käry tulee jostakin. Ja ainakin sitten kun pysähtyy, niin huomaa heti sen käry. Ja tuossa kun tulin kotiin ja kokeilin kääntää puhalluksen täysille, se oikein näkee silmälläkin, kun sieltä tulee niistä ilmastointiräppänöistä sitten sitä savua sisälle, niin ei se oikein vielä hyvä ole. Mutta mä ehkä löysin, mistä sitä tulee. Tiedä saadaanko kuviin näkymään, mutta siis tuolta katin takaa jostakin tuolta, mikä jää nyt tuonne varjoon ja sieltä sen takaa. Ei se, no en tiedä onko se tuo putki sitten kans, mikä siellä alla menee, mutta ainakin tää pre-katti, tää eka katti, mikä tää on, niin jostakin sieltä sen takaa sitä äsken selvästi tuli. Nyt näkyy tossa silmällä ainakin, että tuolta tulee, otetaan vähän, näkisikö sitä tästä näin. Vähän näkyy tuossa kuvassakin tosta. Nyt lähti flekti päälle, niin ei välttämättä näy, kun sitten imee sen tuolta pois. Joo, kun sieltä kerran tuli sitä savua vielä, niin pakkohan se on putsata tuosta, mutta mä annan tämmönen pikkuhetken jäähtyä tämän auton tässä, kun sitä tuossa siirtelin, niin sillä aikaa voitaisiin vaihtaa tämä. Eli tämähän on se imuputki, mikä on tässä noin, ja sehän oli aivan revennyt se vanha, ja mä silloin vaan teippasin sen tuollaisella ilmastointiteippipatentilla, niin emme nyt kehrätä näin hienoon autoon jättää tuollaista patenttia, niin laitetaan siihen ihan tämmönen uusi hieno kumi sitten. Ja arvakkaa, mistä ostin tämän. AliExpressistä. Sieltähän ne kaikki auton osat aina ostetaan. Mutta siinä kun aikani selailin, että no niin, mistähän nyt taas tällaisenkin sitten halvalla löytäisi, niin sieltä näytti löytävän. Ja kun ei nämä nyt ehkä välttämättä ole sellaista niin kuin tavaraa, mitä helposti löytää muutenkaan, niin olin yllättynyt, että siellä oli, mutta mä kattelin, se oli ihan sellainen joku kiinalainen firma, mikä siis niin kuin oli erikoistunut oikein tekemään näitä tämmöisiä autojen kumiletkuja ja muita, niin se vaikutti ihan uskottavalta se toiminta, ja tää on oikeasti, ei ole kyllä säästelty tätä kumia, että tää on niin kuin ihan jämäkkää tavaraa, ja sitä en nyt sitten tiedä, että kannattaisiko tätä paljain käsin edes tällä käsitellä, mutta pestään kädet sitten kohta, kun on tämä asennettu ja näin, niin tässä on myöskin tämä lämpötila-anturi ihan tässä jo mukana, että en mä tiedä, ei välttämättä huono. Tällainen. Tuossa on tosiaan toi anturikin tuolla. Mutta mä luulen, että mä yritän kyllä vaihtaa sen anturin tuosta vanhasta, koska se ei ehkä ole semmoinen, mihin mä nyt luottaisin kauheasti. Että toivottavasti sen saa järkevästi irti, niin mä vaihdan sen. Otetaan tuo vanha pois. Tuosta ainakin tuo johto pois. Ja noin. Ja toisaalta se on kiva, että ei ole mitään spesiaaliliittimeä, että on vaan näitä klemmareita, kun ne on aika semmosia helppoja ja varmoja tavallaan käyttää. Siinä ei ole mitään ihmeellistä, ehkä ne hajoaa käsi yleensä. Voisin tuosta ottaa saman tien nuo sarvet irti kanssa. Nekin pitää siirtää. Mä oletan, että tää on ihan vaan tämmönen blankko pala tässä, mutta katsotaan nyt kun sen saa siitä irti, miltä se näyttää. Joo, ei tää ole mitään muuta kuin tämmönen
muovitulppa. En tiedä mitä tässä sitten mahdollisesti niin kuin on. Ehkä joissain autoissa. Mitä se voisi tänne imupuolelle puskea tosta tai ei se nyt tarkkaan mikä turbojuttu on varmasti. Mutta sitten täälläkin on semmoinen. Huus nyt vain. No, aivan yhtä tällainen. Yhtä tyhjän kanssa, niin sanotusti. Koska se on tyhjä. Klemmarit talteen, ennen kuin ne lentää johonkin. Tuolta. Siinä on nyt tämä vanha ja aina on hyvä suorittaa vertailua, mutta kovasti näyttää kyllä samalta. Paitsi tuo on vähän eri kulmassa tuo. Ja hetkinen vai onko tää vaan? On siinä vähän eroa, tuo on pitempi tuo tötterö mun mielestä tuolta päästä. Toivotaan, että se ei tule ongelmaksi. Vai onko kuitenkaan? En tiedä, oliko ne vaan vähän huonosti mulla äsken. No, sovittamallahan tuo selviää, että meneekö se sinne vaiko eikö. Aikani kun mä sitä siinä kiskoin, niin mä sain sieltä pois tämän anturin, mutta se ei tullut aivan sillä tavalla, kuin mä olisin kuvitellut. Eli se tuli niinku tuolta pihalle ja tosiaan konkreettisesti näkyy nyt se itse anturi, että tulisikohan tuo loppuosakin tuolta vielä pihalle. Katsotaan. No saimme sen isolla ruuvarilla käännettyä sieltä pihalle. No joo, ehkäpä se on nyt siellä paikallaan. Eli tuolta menee ilma tuolta välistä sitten. Tämän pitää olla oikein päin sen takia, että se hyvin hönkii sieltä sitä ilmaa, niin siellä sitten mittailee. Ja jospa se nyt saisi tämmöisen toisen sitten täältä kanssa irti. No tämä on helppo. Se tulee aivan näin vaan. En tiedä, voihan se olla, että tämä olisi aivan yhtä hyvä. Tämä niin ulkoisesti saman näköinen tämä toinenkin. Ei näistä nyt välttämättä äkkiä erottaa se kumpi on kumpi, mutta tässä aidossa lukee tuolla liittimessä, siellä on ainakin Made in Korea. Tässä toisessa ei lue yhtään mitään. En mielelläni laita tuota uutta, kun ei yhtään tiedä, että se ei varmasti ole mikään niin kuin laatuosa. Sinnehän tuo meni tuo vanha anturi ihan hyvin paikalle. Se ei ollut semmoista juttua, kun tää on tosiaan tää anturi tasainen täältä yhdeltä sivulta, niin tavallaan siinä orkiksena sen voi pistää vain yksin päin tuohon, mutta tässä sen saa pyöritettyä kuinka päin vaan, niin piti katsoa vähän mallia siitä toisesta, se tulee oikein, mutta siis pointti varmasti just se, että se on ne reijät niin kuin ilman kulkusuunnassa. Tämä on aika taipus onneksi. Joo, vähän piti katsoa, kun se meinaa vähän jäädä sillä lailla helposti, että se ei mene tuolta toiselta puolelta niin kuin kunnolla, niin nyt se on joka paikasta yli tuo kumi niin kuin pitää. Noin, sitten vielä tuo kiinni, niin sitten voi kattokaa nyt. Jos se tuli se anturi, niin se vääntyy jo tuolla. Mitäs mä jos saa jumitettua, että se pysyy siellä. Mä laitan sinne pikaliimatipan tosta. En siis liimaa tätä liitintä, vaan sen anturin tuonne pesään. Kyllä siitä mun mielestä aivan hyvä tuli, varmaan teidänkin mielestä toivottavasti, niin ei tarvitse tätä rumaa teippiviritystä täällä. Ja eihän tällainen ikuisesti pidäkään, kun se tuolla lämpenee ja kylmenee ja kaikkia muuta, niin viimeistään talvipakkasella varmaan sitten alkaa vuotaa jostakin tuolta teipin välistä, niin nyt on hieno. Melkein jopa hienompi kuin tämä orkkis. Ehkä onkin.